Leote oppi päkkärin. Joo, ei oikeesti. Kuvasin. Vieläkin kuvaa. Ja ei näyttäiseen. Ai joo. Ja ei mä tein tuplavuun. Ja mäkin teen jotain vähän pikkukommoja. Mä heitän ekaan ei kun nyt se tuplavoltti. Back. Volttista back. Volttista voltti. Joo, haluatteko tehdä minä oppii? Mä tänne. Sinne kuvaamaan. Mä tänne minä oppii. Se oli oikeesti paras. Noniin. Ja mäkin lähden koittaa tuplavolttia, koska mä en oo tehnyt sitä. Mä lähden tuplavolttiin. Mä lähden tuplavolttiin. Joo. Menee. Tarvitaan pomppui. Mä puuttelen. Noniin. Helppo! Noniin, Leo kuvaa se mun. Hyi hemuli! Hemuli toi oli nätti. Mitkä fiilikset? Ihan pitäis pelottava. Niin raapen teppu. Ihan pystyn pelottava. Älä tunniskoile. No, vähän nyt se meni silleen niinku... Menis. Ihan helposti. Joo, menis. Mä koitan kodi. Okay. Joo. Eiku, oot. Me ei voi kuvaa. Ei mä voi kuvaa. Sun ammatti. Menis. Meniskö se? Laittakaa kommentteihin joo vai ei. Meniskö tuolla herralla bäkkäri? Ja meniskö bäkkikodi? Ja sitten meniskö Roopella mikä se tuplavoltti? Mä haluan tehdä yhden kompon. 11 Kärjäläinen. Bäkki. Volttisesti. Bäkki päälle. Oi. Joo. Noniin. 5, 6, 7. Kuka kuin lähellä. Ok, noniin. Oliver lähtee tekee. Mikä se teppu oli? 9 volttisakasta. Kommentoikaa aikaisemmin. Meneekö? Laittakaa kommenteissa, että meneekö. Arvatkaa vielä. Katsotaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Joo. Yritän vielä yhdessä. Voisitko pitää vissiin lähteä reeneihin? Robin kanssa tänne vielä kohta pitää lähteä. Sääli. Nyt ei voi mitään. Noniin, mä teen nyt jonkun ihan hullun. Noniin.
Ei mitenkään. Leo, kerropa mulle joku temppu, mitä mun pitäisi tehdä. Bäkki, voltti, bäkki. Bäkki. Tripla pallottaa sille ballot X3. Mä oon yhdesti Olle varu. Mä oon ehkä 2 tai 3 kertaa tehnyt sitä. Jota on varmaan tyyliin jäälin parasta hamppaa. Niin. Toisiksi paras. Niin, no ehkä paras. Ei me tiedä. Oi! Ja vielä yksi. Joo. Konstan pitää lähteä. Oh no. No niin, kerro mulle joku. Olle voi kertoa. Kerro mulle joku backikombo ja volttista. 5 backia ja 5 volttista. 4 ballauttia. Mä koitan volttista sit backi. Volttista sit backi. Volttista sit backi ainakin. En siinä voi 3. Siinä on nyt 6 temppua. Hei, Konsta lähtee. Hei. No niin, nyt lähtee. Damn. Ja hyvä. Nollista backi. Eli 3. Oi! Tuli päälle. Joo, sitten make-up-pulkka. Leon temppu ja sitten Olle. Mikä olisi hyvä? Mikä olisi temppu? Se on kaikki temppu. Bäkki ländi. Oh no! Joo. Onko varma? Bäkki ländi. Niin, ei se oo paha. Joo! Melkein pyöri yli. Koita 3. Joo. Ei mene 3. Ihan helposti. Mirokin teki 5. Jossain kohtaa. Nyt? No mikä on YouTube tänne nyt? Grind Trio KKP. Joku pallot. Grind Trio. Mä tulin viimeksi ball-out-backerin. Silleen faceplanttasi maahan. Koita 3. Se oikeesti ehkä menis. En vielä. Se oikeesti ehkä menis. Luotatteko te? Kattokaa tää. Kynää. Jos putis. Okei, varo. Noniin. Mä lähdin kynää. Noniin. Ei lähe. Toi löydy. Yhden pompun backerit tai sille näin. Ja siitä lähti. Siitä ländi. Bäkki. Ei. Helppo. Ja piip. Ja mä koitan... Ai saatu. Naksahtis niska. Mä koitan nyt 3 volttista. Tai niin monta kuin vaan lähtee. Eikö niin jo, Olle vuoro. Joo, Olle vuoro. Noniin, nyt Olle lähtee yrittää. Miten niin 3? Me tehtiin 1. Mä tein 1. Tempun. Niin. Et
Mä tein volttista back. Ei kun se... Niin. Joo. Noniin. Sinne kuvaa. Sä nyt näet. Älä paina sitä kuvaa. Noniin. Seppo tulee rakeamaan, jos se saa. Mikä se Iivon kyssi oli? Nyt mun pitää saada Seppo oli siinä. Seppo Sigmatus. Ihan hullu. Vielä yksi. Otetaan 6 backia. Ollekin Pöksyt ylös, että ei tuu gangster-fiilistä. Gangsta boy. Oi. Siinä oli 6. Mika lähti kaineriin. Vissi pikka. Joo. No, Leon temppu 3. tää video. No, Leo tekee vielä yhden tempun. Sitten tää video olisi ollut tässä. Noniin. Joo. Noin, Leo tekee vielä yhden tempun. Siinä se oli jo moi. No ei oikeesti. What do we do now? Do a triple backflip with a full... Te back. Korkki. Eiku back. Joo. Ihan tyrkä. Noniin. Korkkivala. Tää video ois Bojoin. tässä.